Joo, moikka tässä on Jaaskas, me pelataan Minecraftia, me teemme sitten video täällä. Aapon ja Playerfi servus, vai onko se nykyään Playerfi? On se nykyään. Playerfi PvP. Ihan sama mitä onkaan. Speed. No mä nehin laittaa, kun sä tapaat mua. Speed 1. Noin nyt on. Tulkaa tänne servuun. Mä oon täällä hiidaademinen vai onko? Oot. Mitäs vaan? Täällä on varp 1v1. Ei oo vielä käytössä. Ei oo käytössä. Eikö? PvP. Ei. PvP ei oo käytössä. Tää ihmettä. Eikä portaalit. Sain miekat takas. Eikä portaalla. Ei, älä käytä sitä miakkaa. Juu, se En mä pakkaa käytä Hiippari 2, sen YouTube-channel on Hiippari 2 kaiketi. Oikeastaan sun kannattaa joku silleen laittaa tää Flowerfish PvP, pistää linkki, sitten Apoplays, pistää linkki, Flowerfish PvP 2 linkki, sitten Hiippari oikeastaan Apoplays, sitten 2 linkki ja sitten Hiippari 2 linkki ja sitten niin edespäin, kun et sä osaat. Ei jotain speed Joo, kyllä kympillä. mä osaan. Miksen mä osais? Otetaan speed kympillä taistelu. Nyt on speed 10 taistelu. Rekordaat sä vielä? Joo. Läski. Tulkaa Läski, mitä sä kuvaat? Mitä? Mitä sä kuvaat? Pantikamille. Tulkaa tän servun IP lukee deskissä. Onko ostettu vai mikä? Ihan normi. Onko ilmanen? Oh. Mä käytän nykyään Frapsia. Ok. Mä en oo jaksanut ostaa sitä. Toi sai sen ilmoitteeksi. Niin, koska Emin. Hiippu. Juu, tää videossa oli tässä. IP tulee deskriptioniin ja siinä. Tehdään palmui. Moikka.